Fuck. No! Mä en tee mitään. En mä voi tehdä mitään. Mä näin sut äsken tossa ja mä menin just ihan samalla Siihen se Kumma ettei törmätty. Miten me päästään pois täältä? Se mua No. kiinnostaa. Mutta nehän pystyy ne alukset huutaan tai kutsuun. Jos ne pystyy laskeutumaan tänne. No aivan näin. Tästä on trustereilla semmonen hirmunen loikka tänne pohjalle. Meinaakko? En mä usko. Tää painava. Kukko. Painavamma tekee kuitenkin sen verran osansa tässä, että... No tässä on kyllä jo ihan hyvä tämmönen offroad-meininki. Tää ei... Mä vähän pelkäsin, että kaikki nämä planeetat on sellaisia, että neillä ei niinku oo tämmöstä kunnon pinnanmuotoa. Kyllä täällä jo oikeesti on vaarallista. Kyllä. Tää oli ihan, sanotaan, että ensimmäinen tämmönen oikeesti mielenkiintoinen planeetta tulla tutkailemaan. Täällä ei ole mitään niinku kohteita, mutta tää muoto, tää kraatteri itsessään tekee tästä aika... Mitäs helvettiä? Hui saakeli, kun ottaa ihan vattapohjasta välillä, kun se yhtäkkiä hyökkää tonne alas. Siis... Mulla on kyllä 2 tämmöstä turkoisia palikkaa näkyy, nyt toinen hävisi. Olikohan siellä joku jännittävä kohde? No nyt mä oon pohjalla. Mä en tiedä missä. Ainakin jonkun laakson pohjalla. Miksi mä menen pakilla koko ajan? Tuollahan sä. Trusteri! Meikällä on vielä 100% runko. Ei oo nyt mennyt miksikään tää. Mä tuon trusterilla perässä. Oi saat. Putos kovasti. Se on aika hankalaa saada niinku välillä nähdä missä sä meet, kun tää pomppii niin helvetisti tää auto, että... Kyllä mä sanon kuule, että jos tänne saat aluksi ainakin laskeutumaan, niin on pieno niin. Pääsestäänkö me tästä ylös? Kokeillaanpa. Ei nousi tästä. Meinaakko? En mä ainakaan päässyt. Tää nyt lähettää. Tää menee vaan sivuttain. Joo, ei muuten pääs. Mä jatkan tää laskeutumista sitten. Koska se on oikeastaan ainoa suunta. Pakkohan täältä on päästä eteenpäin. No se laakso jatkuu tonne... Jaa, no ei se kyllä pitkälle jatku. Justkin sinne minne sä meet, niin eikös sieltä pitäis päästä? No mä toivon, että täällä päästään ns pohjalle. Täällä se on jonkunlainen semmonen paikka mihin... Nyt vauhilla! Ui. Miksi tää lähtee välillä pakilla tää alus? Mä pääsin ylös siitä yhdestä. Missä? Mä menin melkein pahkissuhun äsken. Mites tääkin on niinku tuolla kuttamaan liukkaan tuntuneen tää vaikka ei edes jääplaneetta? On joo. Tää vaan niinku laskeutuu koko ajan. Nyt mennään kyllä ylöspäin. Mulla on tallennus päällä koko ajan, jos jotain hauskaa sattuu missä handbrake on kyllä ihan hyvä olla olemassa tässä. Joo. Sillä saa ainakin pysäytettyä ja ettei hallitsemattomasti valua. Päin! Wow, nyt ollaan kyllä... Täällä on muuten... Nyt se avautuu se varsinainen montun pohja tuolta. Okei. Jos vaan sinne pääsis. Mäpä pysähdyn hetkiksi tähän. Kato. Tai ainakin jotain on se vielä alempana tuolla. Tässä taas vähän debukkauskameraa.
70 johonkin putos äsken hulli, kun vedin vauhilla ylös sen yhden mäen. Screenshot. Joo, toi niinku näyttää pohjalta, mutta kun tarkkaan katsoo, niin se niin kyllä näyttää myös ihan yhtä epätasaiselta kuin kaikki muukin täällä. Joo, tää on siis niin valtava, että ei täällä varmaan mitään varsinaista pohjaa olekaan, että se on yhtä tämmöstä isoa vuoristoa tää koko kraateri. Jotain silloin, kun mä ite kävin rysähtämässä ekan kerran silloin, niin sanoin jotain sellaista, että ei täällä varsinaista pohjaa näin missään. Kyllä, kyllä. Mutta ei se, jatketaan ekspeditionia vaan tänne. Täällä on niinku laskee koko ajan. Tosta, oikka! Oh, fuck. Tää tässäkin. Shit. Ui, 55 on hullu. Meni suunta vasta ihan sekaisin. Sä oot tuolla. Täällä on aika hankala ajaa. Tulee merisairaaksi. Oispa rifti. Joo, no niinpä. Mulla oli se DK1, mutta se hajos. Niin mä aloin. Mikäs siihen tuli? Se näyttö alkoi silleen häntimään todella pahasti, että se niinku, siinä meni varmaan niinku minuutti, että se polttaa, tai ikään kuin polttaa seuraavan kuvan siihen. Et se, niinku, jotenkin se päivitys muuttui ihan niinku olemattoman hitaaksi. Siis todella käytännössä otin vähän selvää netistä, että mitä sille olisi tehtävissä, niin ei ilmeisesti oikein mitään. Että no, ui saakeli, nyt mennään ja vauhilla, enkä voi sille mitään. Kannattaa se käsijarru muuten pintaan. Niin joo, on se ihan mukavasti niitä putoamisia takaisin. Joo, täytyy katsoa mihin mä sen laitoin. Tää on nyt sama liukumäki mitä sä. Siihenhän sä tulit. Tulee jumissa. Hoplaa. No. Mä vaan sanon sen verran, että tästä ei muuten me enää alukselle päästä ajamalla enää. Se on ihan se. Ei, se oli jo silloin, kun ne ensimmäiset isot pudotukset tuli, niin kyllä se oli aika selkeä, mutta jos täältä nyt löytyisi joku tasainen alue, niin voisi kokeilla kutsua ne. Mitäs Täällä jatkuu taas entistä syvemmälle tänne. Itse asiassa täältähän näkyy jo toinen reuna. Tuolla kaukana kaukaisuudessa. Joo, se oli todella suhteeton ajatus yrittää vetää tää reunasta reunaan. Mutta jos sieltä nyt joku laakea alue löytyisi, niin kun katot tänne eteenpäin, niin vähän veikkaa. Hei, mutta entäs toi. No, katsotaan. Niin jääkö se kesken, että niin joo, elikkä no silloin oli tullut jo myyntiin tää DK2, ja sehän on tämmönen, se DK1 ja 2 just niinku development kit, että niinku kehittäjille suunnattu, että en mä sitten, kun se DK2 oli tullut jo, niin niillä todennäköisesti loppui jo tuki sille ykköselle, että olisi täytynyt ostaa se, olisi itse asiassa pitänyt ostaa se DK2, mutta ajattelin silloin odottaa tätä lopullista versiota, mikä nyt sitten kyllä kostautui, koska DK2 ei saa enää mistään ja se lopullinen versio ei tule pyöriin tällä mun masinalla, niin vähän nyt jäi sitten niin väliin putoajaksi tässä, mutta joo. Okei. Joo, mä yhdessä vaiheessa mä ensin tilata sitä DK2, mutta sitten tulin siihen johtopäätökseen, että odotellaan sitä lopullista versiota.
Joo, olihan siinä siis älyttömän surkea resoluutio siinä ykkösessä, siis että käytännössä melkein pelikelvoton, mutta oli se kuitenkin iRacingissa ihan älyttömän siistiä. Tässähän se olisi kans, mutta DK2 katsotaan vielä Full HD resoluutio. ei todellakaan. Ja ei se tuossa lopullisessakaan, kyllä siinäkin käsittääkseni näkee yksittäiset pikselit verrattuna niin kuin normaalimonitoreihin, mutta kuitenkin huomattava parannus jo. Joo, mä en oo sitä kehitystä nyt seurannut yhtään. Vittu, mitä tapahtuu? Pysää! Nyt mennään potella. Siellä se menee. No mäpä yritän ottaa kans screenshottia. Kaasun ollilla. Mä vaan matkustajana tällä, että nyt se pysähtyy. Ai. On kyllä eeppisen näköinen maisema. On ihan käsittämättömän iso kyllä tää planeetta. Käsittämättömän iso kraateri. Kyllä. Enää nyt valuu vittu sinne. Mitähän tässä nyt käy, jos me ei päästä takaisin aluksiin tai niitä ei saa kutsuttua, niin mitähän tässä nyt sitten keksii? Aina vaihtoehto on siinä vaiheessa tuhota nämä SRVt. Silloin myö spavanaudut. Niin joo. No se ei oo hirveen paha. Se oli oikeastaan mulla tiedossa alussa. Joo. Se on se mikä Mutta on täytyy, se outcome. aina täytyy ajatella positiivisesti. Ja edelleenkin olen sitä, oi saatana, oi vittu! Missä se lentää? Nyt meni ympäri. Yritän paikalle, tässä on tällä... Trusterilla sai vielä oikein päin. Nyt pysähtyi. Joo, Niin. Hullia 33%. Mulla on 54. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, että vielä etsitään täältä semmonen laakea AK-alue ja yritetään. Joo. Tää on siis mun mielestä tän Horizonsin yksi mahtavuuksia. Kyllä. Eli miettitäs montako helvetin miljoonaa systeemiä, 400 miljoonaa montako systeemeitä. Paljonko näitä on näitä planeettoja mihin voi laskea? Paljonko tämmösiä paikkoja, mitä ei kukaan vissiin käynyt katsomassa? No sepä se. Ja ihan alusta saakka yksi iso juttu itselle Elitessä oli, että kun pystyy taivaalta kattoon oikealta tähtitaivaalta tähden ja mennä sinne tässä pelissä. Se on ihan niinku älyttömän siisti juttu. Voi käyttää oikeita tähtikarttoja. Joo, ja siis mullahan niin mullahan kesti, mä kävin eka kertaa Sollissa vasta ihan muutama viikko sitten. Sama. Mä sain sen permitin vasta muutama viikko sitten, kun en mä sitä... Mulla on keväästä asti, mutta en oo vaan saanut aikaiseksi lähteä sinne. Joo. Mulla on permitti ja muuta, mulla on Solli ja sitten mulla on Akkenaarin permitti. Samat. Menee. Se jäi se Akhenarin permitti siitä yhdestä community-koallista. Meikäläiselle. Mä en Imperiumin hommia muuten oo tehnyt. Mitä siellä on? Mitä sä näet? Ei kun se onkin vissiin vaan. Mä olin kattonut, että siellä on joku installaatio tai joku paikka, mutta oli kivi. Täällä kyllä vois olla täällä kraaterissa. Jos täällä ei ole, niin pitäis olla. No mä itse asiassa yllättyisin, jos täällä olisi. Tässä on itse asiassa ensimmäinen tämmönen aika... Voiko tätä sanoa edes tasaiseksi alueeksi? Joo. Mä oikeastaan haluaisin kokeilla mitä tapahtuu, jos mä nyt pistän rinnaksi. Joo. Koska alukset ei oo, nehän tällä hetkellä siis kiertoradalla. Ne ei oo enää siellä mihin me etettiin. Näinpä. Että se on se toinen syy, miksi meidän ei kannatais yrittää tästä. Aivan, joo, niin joo, mä en niinku ajatellut edes niin pitkälle. Sä menet 2 kilometrin päähän sitä alukset, niin se lähtee automaattisesti. Aivan. Muistaakseni näin, tai sit sä pystyt sen erikseen vielä tuolta SRV-konsolista pistää dismissiin. Joo. Mutta muistaakseni oli näin, että 2 kilometrin lähtee automaattisesti.
Ei jumalauta, katso nyt perkele tää maisema tässä ees. Tää on niinku tekemätön paikka päästä tän toiselle puolelle. On. Jessus. Mitenköhän ne Thargoidit tuodaan mukaan? Sekin olisi niinku älyttömän siistiä, jos niinku näillä planeetoilta voisi löytää jotain ihme alien rakennelmia tai muuta. Se olisi niinku juttu, mitä niinku pitäisi tulla tähän. Vaikka ne olisi sitten just jotain Thargoidien asemia tai jotain, mutta... Tää ehkä vähän, joo. Kyllä mä kans ootan niitä, mä vaan... Tosiaan, mulla on yksi veikkaus, mikä siihen liittyy nyt toi yksi juttu, mikä on uutisettu tuolla Galnetissa. Niin nämä artefaktit. Juu. Ne aivan takuu varmasti liittyy siihen. Kyllä, kyllä. Pikkusen rikkoon tätä debug-kameran immersia, kun tällä pääsee tänne kallion sisällekin. Se... Meidän S-varitten pohjat tällä hetkellä. Joo. Mutta ei välitetä siitä. Screenshot. Siis... Hyvä musiikki muuten kuuluu. Niin no ei se varmaan sama musiikki kuulu sulla, mutta... Tämmönen pianoluritus. Mulla itse asiassa musat pois päältä tällä hetkellä. Mä pistin äsken päälle, mulla oli kans kun on tullut kuunneltua justi vähän muita musiikkeja. Joo, yhden vasta syystä sen pois päältä, että kuuntelen mulla YouTubessa soittolista, mitä mä kuuntelen. Joo. Mutta jos tuo on tuo, niin kuin sanoit, tuo olisi niin tuo toinen reuna tuolla kaukana eessä, niin... Ei sinne... Joo, ei me varmaan sinne olla menossa. No, mennään kuitenkin niin kauan kuin SRVssä happeerit. Mulla on 31% hullia ja tietysti polttoaineen se toinen asia, mikä pitää ottaa huomioon. Polttoainetta kyllä mulla on, joo. Mulla on vieläkin 54 toi hulli, että varovasti kun ottaa, niin se säilyy. Tässä nyt taas. Tulisikohan Fuelratsit antaa SRVlle lisää löpöä? Tossa menee suoraan nyt tossa mun eessä toi tommonen jännä tommonen vuorojonon tyyppinen. Toi näyttää paljon epätasaisemmalta kuin tää maasta, missä me nyt mennään. Se ainakin siinä on... Se voi olla. Onko se vaan joku graafinen harmi? Siis ois tosissaan mielenkiintoista, että täältä löytyisi yhtäkkiä joku installaatio tai joku asuu. Siellä reunalla oli, siitä mä oon ihan varma, ja se meinas meikäläisen kohtaloksi koituakin, kun... Niin näithän säkin sen. No jonkun semmosen mä näin jo, todennäköisesti se sama. Joo. On vähän pudotusta taas tiedossa. Ei tällä käsijarruta, kyllä he voi vittuakaan kun tää lähtee valumaan. Saisit luvan löytyä noniin. Hoplaa. Mitä nyt tapahtuu? Mennään alamäkeä aika vauhtiin. Nyt se pysähtyy. Saisit löytyä jotain mielenkiintoisia mineraaleja täältä, kun kerran tänne perään ne tulee. Niin, hei, mitenkäs tota tutkaa käytetään? Tossahan on koko ajan toi tutka, millä voi noita skannata tota maaperää, tai mikä skannaa tota maaperää käsittääkseni. Joo, mutta mun mielestä kun se reagoi kaikkiin kiviin, mitä täällä näkyy. Ja aivan. Jos on niinku käyttökelpoisia mineraaleja, niin näkyy tossa sun pyörällä tutkalla näkyy sitten taas semmosena harmaana neliönä. Ahaa. Että ne ei näy niinku mun mielestä tossa Vibe-tutkassa ollaan, mikä tää oikeeta nimeltään. Ei toi mikään Doppleri on, mutta se... Nyt mennään taas. Jep. Sehän tuli hallitusti. Terveisikästä Nyt on muuten jyrkkä. Nyt on jyrkkä. Nyt on pakko ottaa taas katsotaan. Paikalla. Ei, mulla lähti jo valumaan. Joo, ei maha mitään. Sinne mennään. Se on hyvä video, jos mä seuraan tää sun SRV:ssä rinnalla koko ajan.
En mä tiedä, kun tämmöstä videojaksaa kattoo, enkä mä tiedä laitanko mä tätä YouTubeen, mutta tästä sitten ihan Niin joo. Oi! Oi saakeli, nyt meni hulluja. Ei, nyt mennään vauhilla muuten. Ai Nyt meni paskaksi. Siellä räjähti. Mulla on 30 natu perässä. Oi saakeli. Natu muuten perässä. Pysähy. Jep, 30% hullia Aspelamon Destroyed. 20%. 27. Noniin. Varmaan samaan kiveen törmäsi. Mikähän hemmetti siinä tapahtui, kun se yhtäkkiä vaan lähti ihan älyttömällä voimalla vetään sinne alas. Pyörii. Siinä oli niin älytön toi mäki. Nyt voi rejoin ship tai sitten